Miten pienet lapset liikkuvat Suomessa? Tervetuloa tutustumaan piilotutkimuksen tuloksiin. Videon lopuksi jaamme vinkkejä ja teemoja, joiden avulla voitte ideoida, miten pienten lasten liikkumista edistetään kunnassanne. Piilotutkimuksessa mitattiin 4-6-vuotiaiden lasten liikkumista, paikallaanooloa ja unen määrää liikemittarin avulla vuonna 2023. Tutkimukseen osallistui 1834 lasta ja perhettä. Piilo on ensimmäinen laaja väestötason pienten lasten liikkumisen tutkimus Suomessa. Tutkimuksessa oli mukana 20 kuntaa ja 156 varhaiskasvatuksen toimipaikkaa. Näin pystyimme tarkastelemaan liikkumista kaupunkimaisissa, taajaan-asutuissa ja maaseutumaisissa kunnissa. Lapset pitivät liikemittaria ranteessaan viikon ajan. Huoltajilta kerättiin näkemyksiä kyselylomakkeella. Varhaiskasvatuksen liikunnallisen edistämisen tilaa arvioitiin nykytilan arviointityökalulla. Huoltajien mukaan 32% tutkimukseen osallistuneista lapsista tarvitsi tukea jollakin kehityksen alueella ja 5% oli jokin liikkumista haittava ominaisuus. 4% osallistuneista lapsista oli ulkomaalaistaustaisia. Varhaisvuosien fyysisen aktiivisuuden suosituksen mukaan lapselle tulisi kertyä liikkumista vähintään 3 tuntia päivässä. Piilotutkimukseen osallistuneet lapset liikkuvat keskimäärin yli 4 tuntia päivässä, mikä tarkoitti yli 14 000 askelta päivän aikana. Suosituksen mukaan vähintään 1 tunti päivittäisestä liikkumisesta tulisi olla reipasta tai rasittavaa. Tutkimukseen osallistuneilla lapsilla tämä osa suosituksesta ylittyi keskimäärin. Lapset liikkuvat reippaasti tai rasittavasti 74 minuuttia päivässä. 3/4 lapsesta, eli lähes 80%, saavutti koko päivän liikkumissuosituksen. Kaupunkimaisissa kunnissa lapset liikkuvat enemmän ja saavuttivat liikkumissuosituksen useammin kuin maaseutumaisissa ja taajaan asutuissa kunnissa. Valtakunnallisen liikkuvan varhaiskasvatusohjelman tavoitteena on mahdollistaa jokaiselle lapselle liikkumisen ilo sekä riittävä päivittäinen fyysinen aktiivisuus. Määrällisenä tavoitteena on, että lapset liikkuisivat vähintään 2 tuntia päivässä, josta vähintään 40 minuuttia olisi reipasta tai rasittavaa liikkumista. Piilotutkimukseen osallistuneet lapset liikkuvat varhaiskasvatuksen aikana keskimäärin 2,5 tuntia. Tavoite, että 2/3 päivittäisestä fyysisestä aktiivisuudesta toteutuu, saavutettiin yleisemmin pojissa kuin tytöissä ja useammin kaupunkimaisissa kuin maaseutumaisissa kunnissa. Varhaiskasvatuspäivinä lapset liikkuvat noin 0,5 tuntia enemmän kuin vapaapäivinä, jolloin he eivät olleet varhaiskasvatuksessa. Tukea tarvitsevat ja ulkomaalaistaustaiset lapset liikkuvat yhtä paljon kuin vertaisensa varhaiskasvatuspäivinä, mutta vähemmän vapaapäivinään. Tulokset korostavat varhaiskasvatuksen merkitystä liikunnallisen yhdenvertaisuuden edistämisessä ja osoittavat, että varhaiskasvatuksessa oleville lapsille voidaan tarjota liikkumiseen tukea. Ulkoilupaikoista oma piha, puistot ja leikkipuistot olivat tärkeitä perheille. Kaupunkimaisissa kunnissa lapset leikkivät yleisemmin puistoissa ja leikkipuistoissa kuin harvempaan asutuissa kunnissa. Etäisyys varhaiskasvatukseen ja kulkutapa vaikuttavat lasten arkiliikkumisen mahdollisuuksiin. Kävely ja pyöräily olivat yleisempiä kaupunkimaisissa kunnissa ja jo 0,5 kilometrin jälkeen pyöräillen tai kävellen matkan kulkevien osuus väheni huomattavasti. Tulokset osoittavat, miten tärkeää on huomioida lasten ja perheiden erilaiset tarpeet ja ympäristöt. Oma piha on tärkeä ulkoilupaikka monelle lapselle, mutta esimerkiksi kaupunkimaisissa kunnissa voitaisiin hyödyntää puistoja ja leikkipuistoja tehokkaammin. Kuntien kannattaa kehittää ja ylläpitää näitä alueita entistä paremmin, jotta perheet voivat hyödyntää niitä liikkumiseen ja ulkoiluun. Kulkutavat vaikuttavat merkittävästi lasten arkiliikkumiseen. Perheitä voidaan kannustaa valitsemaan aktiivisemmat kulkutavat, kun varhaiskasvatuspaikkojen läheisyydessä on turvallisia ja houkuttelevia kävely- ja pyöräilyreittejä. Oliko kuntanne varhaiskasvatuspalvelut mukana piilotutkimuksessa? Olette saaneet kuntakohtaisen koosteen liikemittausten tuloksista. Kunnat kutsuttiin piilotutkimukseen satunnaisotannalla. Jos kuntanne saa kutsun uuteen piilotutkimukseen, niin kannattaa tulla mukaan.
Kuntanne saa arvokasta tutkittua tietoa pienten lasten liikkumisesta.